Kokkolassa on juuri päättynyt KPV-MYPA-ottelu kotijoukkueen 6-0 voittoon. Haastattelussa meiltä MYPAn päävalmentaja Ilkka Mäkelä. Ilkka, minkälaiset mietteet tästä ottelusta? No aika surulliset kyllä, että tietysti 3 maalia molempiin jaksoihin. Tuntuu, että jo heti ensimmäinen maali siinä vajaa parikymmentä minuuttia kulmasta sisään, niin aika helposti siinä ruvetaan luovuttaa sitten. Että voi olla, että 2 viikkoa sitten oli niin kova henkisesti, niin kova paikka silloin menettää voitto KPV:lle kotipelissä, että siitä ei ole toivottu. Nyt on niin kuin sen jälkeen ollut aika murhia nämä pelit, että 3 peliä 16 päästettyä maalia, niin se kertoo kyllä, että missä meillä on ongelmia. Tosiaan tänään keli oli todella liukas ja niin sanottu brittifutiskeli, niin tuntuuko, että oliko tuossa vaikutusta tämän päivän tulokseen? No yleensä mitä nopeampi alusta, niin sitä enemmän nopeat pelaajat siinä hyötyy ja tietysti kyllä se vähän siltä näytti, että kyllä meidän alakerrasta mentiin kyllä aika heittämällä ohi, mutta kyllä se pitkälti oli myöskin sitten sitä, että liukkaalla kelillä syöttäminen meille tuntuu olevan hankalaa. Että aika moni KPV-maali itse asiassa lähti meidän huonosta syötöstä omalta kuulelta toista ja siitä sitten KPV pääsi rankaisemaan, mutta olosuhteet muuten oli hyvät, että ei odotettu myrskyhän ei oikeastaan niin kuin ole ehtinyt vielä tulee tänne ja kentän pinta aivan loistava. MYPAlla on myöskin vaikeampi jakso tällä hetkellä, kuten KPV:llä ennen tätä ottelua. Puhuit tuossa juuri, että maalinteko on, tai maaleja on päästetty enemmän kuin tehty, niin onko puolustus sitten seuraava, mitä lähdetään Myllykoskella harjoittelemaan? No kyllä tuossa on niin kuin miehistö on muuttunut, välillä on ollut poissaoloja ja muuten, mutta että nyt on ollut, okei, tietysti täytyy sanoa, että kovia on ollut myöskin vastustajat, mutta se, että jokainen ymmärtää, että ei voi tuota määrää tietenkään päästää maaleja, että voisi millään tavalla lähteä haastamaan vastustajaa, mutta tänään sitä yritettiin tilkitä sen takia, että parissa edellisessä oli tosiaan mennyt 4 ja 6 maalia ja laitettiin 3 topparia sinne, mutta voi sanoa, että eipä sanottavaa hyötyä ollut sitten kuitenkaan. Kiitoksia haastattelusta ja turvallista kotimatkaa. Kiitos. KPV-MYPA-ottelu juuri päättynyt lukemiin 6-0 KPV:lle ja haastattelussa KPV:n päävalmentaja Niko Kalliokoski. Niko, tänään taas mennään niin kuin Strömsössä. No joo, siis eihän tämä varmaan, en uskaltanut ennustella tämmöistä niin kuin lopputulosta etukäteen, että on ollut sen verran vaikeampaa, sitä on ihan turha kiistää, että tuloksellisesti on mennyt heikommin nyt viimeiset 3-4 peliä, että vaikka välillä ollaan pelattu ihan ok, niin tulos on kiertänyt ja tehottomuus on vaivannut, että sinänsä sisäänä positiivinen esitys tänään sitä kautta, että tehtiin paljon maaleja, että mikä eniten lämmittää, mistä sovittiin joukkueen kanssa ennen peliä, että ainoat tavoitteet on pelata 0 peliä, sitä kautta antaa mahdollisuus ja voittaa, ottaa se 3 pistettä voiton myötä. Minkälaista käärmemyrkkyä nyt tässä on oikein syötetty, koska KPV:n peli-ilme oli tänään aivan eri tasolla mitä aikaisemmissa peleissä? No, en mä tiedä, oliko mitään ihmeempää, etteihän tuossa nyt ollut oikeastaan kuin yksi palauttava ja yksi valmistava reeni Tammisaari-reissun jälkeen. Et siinä käytiin se Eiffi-peli läpi ja lähinnä unohdettiin vähän niitä taktisia juttuja palaverissa ja käytiin poikien kanssa läpi sitä, että mitä se vaatii, että peleistä tulee voitto ja sehän niin kuin lähtee siitä, että me puolustetaan nöyrästi ja ollaan aktiivisia, voitetaan kakkospalloa ja kun voitetaan pallo, niin sen jälkeen ne tilanteen vaihot isketään nopeasti ja tietysti tiettiin sekin myös, että kyllä se meidän oma pallollinen peli on tietyllä tasolla, että me pystytään myös hitaammissa hyökkäyksissä luomaan niitä tilanteita, että nyt ollaan oltu vaan tehottomia, mutta tänään klikkasi mun mielestä molemmat ihan hyvin, että Pelaajat oli aktiivisia, prässättiin suht ylhäältä, vaikka moni tuossa sanoikin, että aika monta puolustavaa pelaajaa oli aloituksessa, mutta se nyt ei ollut lähtökohta kuitenkaan, että me lähdetään vetäytyä omalle alueelle, vaan lähdettiin tietysti, että MYPA tulee kaukaa ja pitkä matka, niin lähdetään prässää ylhäältä ja ottaa luulot pois heti alusta asti, niin se mahdollisti tänään tämän tuloksen. Siinä selkeästi taktiikassa oli muutoksia, mutta ehkä tärkeimpänä kuitenkin tämä keli, sadekeli tuntuu sopivan KPV:lle aika hyvin täällä Kokkolan keskuskentällä. No joo, olihan Tammisaaressa samanlainen, että silloin oltiin vain vierasjoukkue, mutta nyt on täällä pelattu pari,
pari tämmöistä aika kosteen keliottelua ja ollaan saatu tulosta ja ollaan saatu maaleja niissä peleissä. Et en tiedä, johtuuko siitä vai mistä, mutta tosiaan kyllä pelaajat nautti siitä huolimatta, että keli oli mikä oli. Halusi pestä tavallaan myös kasvoja siinä, että näyttää, että osaa pelata ja osaa tehdä maaleja. Ja ei ne, keli oli sivuseikka. Et kenttähän oli kuitenkin hyvä, että kaupungille iso kiitos siitä, että kaadot ja kaikki on kohilla. Et ei ollut lätäköä kentällä. Niko, onnittelut vielä erinomaisesta voitosta ja tsemppiä tuleviin peleihin. Kiitos. Pelin jälkeen janon sammuttaa Oluthuone Huisman.